mitäs siellä on? Siellähän on vaikka mitä. Tuo on linnu. Linnuruokia. Vitun papukajan ruokia. Nuokki on papukajia. Siellä on puulla. Mikäs tämä? Tämäkin on puulla tuommoinen aktivointilelu. Siinä on ruunulle tuommoinen mikä? Se on tämmöinen joku jänis. Mikäs vittu se tämä on? Tämä riitsa. Vittu linnun joku keppi, saatan. Tämähän pystyy tämmösen metässä tekemään, niin miksi tämmönen pitää ostaa? Akka ostanut. Ei ne no, naiset oikein ymmärrä aina näitä. Siinäkin on linnu. Siellä on 20 kilon säkki vielä pruunolle eväästä. Joo, semmosia. Ruokia on tuossa elukolle tilattuja. Jotta leluja. Heitäpäs taas niin luistelemma. Joka päivän videossahan näitä luisteluhommia enää, mutta se nyt ei tarkoita sitä, että minä en sillä lenkillä kävisi, että tämä sama kaava toistuu joka päivä. Joka päivä pottu vettää nämä luistimet jalakka ja lähtöä taipalalle, että ja näin poispäin. On kyllä tosi kuuma. Kuuma ilma. Hyvä ilma. Hyvin pehmittää ukkoa tämmönen ilma tuossa, kun teillä vetellä. Pitää tästä luistella nyt pitää tässä luistella seuraavaksi sitten, niin käydä vaikka rannalla tuossa ja vähän äkkoa siellä istua ja tankkalla vettä ja sitten lähtee kotiin ja näin. Ei on mukana. No, nyt se vaihdus. Kyllä rannalla näyttää porukka tai olevan jonkun verran. Ei nyt pidä mahdottomasti, mutta onhan tuota jonnin verran. Joo, ei teillä rannalla on mitään. Lähettää helvettiin täältä. Lähtee kotiin paistamaan kananmunia. No niin, teillä pojat tuli tarroja hakemaan, niin pistettäväs pojille tuosta nyt. Näitä, tätä kruunnasta ei moni koe, mutta työ koetta nyt tämmösen ruunnaksi. Kiitos. Nyt on pojilla, no virallisesti pillumagneetteja nyt, niin laitettiin pojille hatut. Otettepa tuota nuo perkele lipukat pois. No niin, nyt. Joo, siinä tänään tosiaan pari poikko, niin kruunasin lippikselle ja minä soitan niitä joillekin aina Antto. Ei se nyt tarkoita, että mulla tällä rekka-aatollinen on niitä, mutta pari kolme tuli mulle niitä lippiksiä ja pinkki tuli, tämä minä itsellä pidän tämän pinkin ja pillukkihan voi olla pinkki. Pinkki ja näin. Enkä minä niinku niitä sitten nämä pojat ei mitään, ei ne pyytänyt nämä pojat mitään, eikä ne kyllä tiennytkään, että mulla on lippiksiä, mutta minä osoitan tämmöisiä pikku yllätyksiä aina tehdä, että enkä minä varsinkaan sillä niinku anna niitä, jos rankutettaa, että anna. Tänään kun luistelin tuossa kaupungissa yhden talon ohi, niin tuli kyllä niin hirveä persiinhaju nokkaa siinä talon kohdalla, niin siellä ikkuna aaki, niin minä mietin, että onkohan siellä saatana niin paskalla jo. Ihan tullut kyllä niin ihmispersiin haju, että minä sanoin, että siellä taattaa olla. Vai tässä sitten tullut mieleen, että onko siellä menossa niinku, ollaanko siellä niinku peppureika hommissa, kun oli sen hajuinen paska kyllä tullut nokkaan. Että, jotta semmoista siinä täytyy olla kyllä takana. Mitäs teille kuuluu näin kesäisenä päivänä? Oletteko saanut pillu?
Thank you.